lanseerausilta on myös teille erikoinen. Kyllä, tässä ollaan Jaskan kanssa tänään tuotu kaksi tuotetta esille. Ensimmäinen on Jaska-lasit ja toinen tuote on Jaska-paita. Tosi hyvä, tosi hyvä. Kiitos. Täällä on aika hyvä tunnelma. Kiitos. Täällä ollaan Muotiratikan lanseerausbileissä ja tässä mulla on seurana yksi Muotiratikan järjestäjistä ja suunnittelija Emmi Malmström. Meillä on siis lanseerausbileet tällä hetkellä käynnissä. Täällä on suunnittelijoita, brändien edustajia, yhteistyökumppaneita. Päivällä meillä oli pressitilaisuus. Ja nyt me täällä juhlitaan tätä tulevaa Muotiratikka-tapahtumaa. Täällä on tosi hyvä fiilis ja musta tuntuu, että tulee olemaan aivan yhtä hienoa ja parempikin vielä siellä 21. päivä meidän Muotiratikassa. Tervetuloa!